Mä pääsin. Tuu katto. Oh. Vittu. Aivan. Tämä on vaikeeta. Joo. On kyllä. Halleluja. Koitaks mä mennä niin ylhäälle? Ja hyppää. Jos on muut. Ja sit mä pain, ja sitten se mun selkää tulee yksi juttu. En mä tiedä. Jee! Hyppäsit sä? Mä saan kääntyä. Joo. Vaan se on niinku auto, mut se vaan on ylhäällä. Niin se toimii tuolla. Sami. Mä pistän tän YouTubeen. Sopiiko? Mitä? Mä pistän tän YouTubeen.